semmoisesta kuin Suomen Huippukunto Oy:stä, mikä on meidän yrityksen nimi. Hyvinvointia ollaan Alakaappäältä seinäjokilainen yritys ihan paikallisin voimin siis liikkeellä. Ja mietin tuossa, että tämä ei ole helppo paikka tulla puhumaan, mikä te olette täällä työpäivän päätteeksi niin muutenkin minun takia te hikoilette koko ensi vuoden. Niin mä otin tuommoisen Teron tuohon mukaan, että niin muistakaa, jos alatte oikein riehumaan, niin se on mun puolella. Tuo kaveri tuolla takana. Mä näin äsken tuossa teidän Exentan juuri julkaistut nuo hyvinvointianalyysit. Ja siellä yksi osuus siellä pomppasi käyttöauton puolelta niin se oli tosi hyvää. Muutenhan se oli niin kuin aika priima tavaraa, mutta syystä tai toisesta niin liikunnan osuus oli suhteellisen matala. Ja tässä kun teitä katsoo, niin vähän ihmetyttää, että mistä se johtuu, vaan oletteko te ollut niitä justiin sitä, mikä on vetänyt porukkaa ylöspäin siinä, mutta kuitenkin. Ja mulla itsellä, kun jos miettii sitä, että mitä liikunnalla voi saada aikaa ja mitä taas sitten liikkumattomuudella voi saada aikaa, niin Marin kanssa tuossa justiin juteltiin, kun Mari päivitteli, että sanoi nyt mulle sitten vielä henkilökohtaisesti, että miten mä saan itteni liikkumaan, niin mä oon itse samanlaisessa tilanteessa. Mä oon entinen liikunnanopettaja tuosta ollut Lyseolla, mutta varmaan teidänkin jonkun poikia saattanut hikoiluttaa tuossa Seinäjoen Lyseolla. Ja vuosi sitten lähdettiin näihin hommiin, niin kävin ensimmäisessä terveystarkastuksessa tässä syksyllä, niin siellä semmoinen vanha lääkäri katsoi lukulasin päässä niitä lappuja, että sä oot vuoden aikana poika lihonnut 5 kiloa. Sitten se katsoi kolesterolia vaan. Ja sun kolesteroliarvossa on yhtä paha kuin isälläsi. Alahermoinen, me ollaan pieni, niin se tunnetaan tietysti kaikki toisemme. Niin vuosi sitten kaikki arvot kunnossa. Tosiaan läskiä 5 kiloa vähemmän. Ja niin syksyllä nyt kun kävin mittauksessa, niin se lääkäri oikeasti sitten alkoi niin miettimään, että hetkinen, mitenkäs pappas, milloinka se kuoli? Se muisti vielä aikoinaan, kun siitä on parikymmentä vuotta aikaa kun pappa lähti, niin mä sanoin, että no se kuoli 67-vuotiaana. Joo. Ja isälläs on kolesterolilääkkeet käytössä. Mä että joo, on. Joo. Äitispuolta mä en tunnekaan, mitenkäs siellä? Sanoin, että niin muistaakseni äiti kuoli silloin, kun hän oli 19-vuotias, eli vajaa 40. No mihinkäs hän sitten kuoli? Sai sydänkohtaa. Sitten se sanoi, katsoi niitä, että niin, että sulla on kolesteroliarvot koholla. Alkoi niin siinä vaiheessa ei tiedä, olisiko itkenyt vai nauranut, mutta niin laittoi ison miehen miettimään, että vuosi aikaa. Tämmöinen niin kuin normaali, mitä mullakin on ollut Marikin kanssa tuossa äsken puhuttiin, että kun on joutunut tekemään liikunnanopettajahommia, niin siinä on tullut sitä liikuntaa välttämättäkin. Mitä muuta sitten illalla riennutkaan. Mutta nyt kun on jäänyt se huomaamaton liikunta, se jokapäiväinen liikunta sieltä pois, niin pelkällä sillä, sama ruokavalio pysynyt kaikki muuten ihan samaten, niin on saanut aika isoa tuhoa aikaiseksi vuodessa. Sitten kun alkoi sinne kotimatkalla, kun ajoi kotiin miettimään, että mä oon nyt 34, sori. 34 ikävuotias, mulla on 1-vuotias poika. Ja niin sitten mä oon miettimään, että jos se on yhtään näin hidas kuin isä saat tekemään lapsia. Mä oon 66, kun mä sain ensimmäisen lapsenlapsen ja mun pappa kuoli itse 67-vuotiaana. Eli se konkretisoitu mulle tällä tavalla se, että mitä herranen aika, miten paljon sillä voisi olla merkitystä, jos taas alkaisi liikkumaan. Siitä päivämäärästä lähtien, kun melkein alkoi niin hartiat hytkymään ja alahuuli käpähtämään siinä tilanteessa, kun mä olin sitten kotiin sieltä, niin silloin mä tein sen päätöksen, että persputaralla, että nyt lähtee taas kyllä uusi ura liikkeelle. Liikunta joka tapauksessa, sillä saa paljon aikaiseksi, mutta se tarvii, koska liikunta on sitä, että sun pitää koko ajan haastaa itteesi. Sun pitää poistua siltä sun mukavuusalueelta. Jollakin se saattaa olla sohva, jossa ylettyy kaukosäätimelle, kaljatölkille ja makkarapaketille. Ja sitten vielä maksilta formulin päälle. Jos se on se mukavuusalue, niin siltä pitää jollain tavalla pystyä poistumaan. Moni tekee virheen siinä, että se poistuu liian kauaksi siltä mukavuusalueelta. Lähtee heti pelaamaan vaikka salibändiin jonkun
20 vuotta nuorempien tai semmoiset, jotka on pelannut jo parikymmentä vuotta. Tai lähtee johonkin triathlon kouluun. Nyt oli just Ilves oli juttua triathlon koulussa. Eli lähtee niin kuin haastamaan itseänsä liikaa, jolloin niin kuin kroppa lyö vastaan, alkaa heti niin kuin tulee semmoinen vastareaktio, että ei tämä ole mun juttu tämä liikunta. No ei ihme, että se on, jos se niin kuin hypätään suoraan ammattilaistason treenaamiseen, niin ei se voikaan olla sun juttu sillä. Lähde mieluummin pikkuhiljaa, ota askel kerrallaan. Vähän niin ihan sama mitä vaan muutosta sä elämässä koskaan teet, niin tee aina se askel kerrallaan. Liikunnassa, jos olet ihan passiivinen ollut tähän asti 3 kertaa viikossa kävelyä, mieluummin joku kaverin kanssa. Koska silloin tulee se, että jos ei itse huvita lähteä, niin se kaveri soittaa tai olette päättänyt kenties keskenään, että ei mennään sinne. Tai jos olet, onko se sitten mitä muuta elämäntapaa tai niin kuin tapamuutosta tahansa, onko se sitten vaikka tupakanpolton lopettaminen, lopeta yksilöäkin kerrallaan. Älä koskaan lopeta niin kuin tee lakkoa, koska ne ei pidä ikää. Siinäkin tulee taas se vastareaktio, että se tulee liian nopea. Vaan tiputaan aina silloin sielläkin kerran. Tai jos se on ruokamuutos, taas jätän niin kuin yksi osa-alue pois. Jätän vaikka päiväkahvilla se munkki pois välistä. Sen pystyy niin kuin tällä tavalla se mukavuusalue, sä pikkusen siirryt siitä, kohta sulla se mukavuusalue laajenee isommaksi. Ja taas sä pystyt ottaa askeleen eteenpäin ja taas. Eli tällä tavalla sä pystyt tekemään niitä muutoksia, kun ne on pikkuhiljaisia. Ja ne myöskin kestää silloin pitemmästi. Kuinka moni joskus ollut laitotuspuolilla? Tai tupakkatakossa? Yleensähän se menee niin kuin tätä, että se on tyyppistä. Mutta että silloin nykyään ei lääkäritkään yleensä edes puhu enää lakoista tai tämmöisistä, mitä menee kysymään tai ravintoneuvoja tai jotkut muut vastaavat, vaan ne puhuu elämäntavan muutoksista, jotka on justiin sitä, että mennään pikkuhiljaa johonkin suuntaan. Joko lisätään liikuntaa, vähennetään ruokaa, vähennetään tupakkaa, vähennetään viinaa, lisätään unta, mitä se sitten tahansa onkaan. Mutta sitten apuvälineitä löytyy siihen liikunnan intoon ja liikunnallisuuteen. Ja ne tässä tulee seuraavaksi oikeastaan haaste. Tammikuun alusta lähtee 3-kuukautinen tiukka kisa siitä, mikä työporukka on kaikista aktiivisin käyttöauton puolella. Kaikki Alajärvet, Vaasat, Tampereet, Kokkolat mukaan lukien. Ja totta kai kun ollaan Seinäjoella, niin totta kai nyt voitatte se ilman muuta. Ja sitten vielä tietysti kuka sen täällä voittaa. Voittaako sen täällä huoltopuoli vai voittaako se Audi-puoli vai voittaako se joku muu puoli siellä. Eli me ollaan kehitetty tämmöiseen liikuntakampanjoitiin avuksi. Tuommoinen symppiksen näköinen kaveri nimeltä Hymis. Tää löytyy ihan suoraan osoitteesta www.hymis.fi. Ja niin se kampanja, se 3 kuukauden kampanja järjestetään tämän avulla. Se on hyvin helppo käyttää. Mä hyppään alas ja mä oon teidän edessä tässä. Eli kohta tuutta saamaan postia semmoisesta osoitteesta kuin hymis@huippukunto.fi, jossa on lyhyt infokirje tai tämmöinen info, että mikä tämä homma on. Ja siellä on linkki perässä, jota klikkaamalla te tuutte pääsemään sisään tänne järjestelmään. Ja tämä järjestelmä asettaa teidät automaattisesti oikeisiin joukkueisiin. Eli jos esimerkiksi olet vaikka, kerrotko mistä puolelta? Audi-myynnistä. No niin, jos olet vaikka Audi-myynnistä, niin se laittaa sinut Audi-myynnin porukkaan teidän omaan porukkaan. Jos olet huoltopuolelta, niin se laittaa sinut porukkaan edelleen. Saatte itse luoda sinne salasanat, niitä sitten laitetaan, kun kirja-auto sisään laitetaan tuohon käyttäjätunnus ja tuohon laitetaan sitten salasanat. Mä oon tänne jo itteni kirjautunut sisään. Ja tämä on tämän näköinen kapistus ja tämä on näin vaikea itse asiassa käyttää. Tänä iltana kuka on tekemässä jotakin liikunnallista? Kerrotko? Juoksemaan lähivalta. Paljonko? Miten aikaa? 2 tuntia. Oho. Onko se siinä triathlon koulussa? Mä juokseen. No niin. Onneksi olkoon hänen joukkueensa, hän on aika korkealla se voi. Huomasitteko mitä tein? Otan tuolta lenkkarin kuvan, vetäisin se oikean päivän kohtiille, klikkailen, kuinka kauan se juoksu kestää. Se oli siinä. Sen jälkeen täältä saa lähteä pihalle, jos haluaa. Näin vaikea homma käyttää. Lajeja. Täällä on meillä peruslajit. Uinnista tämmöisistä näin.
Mutta myöskin me kannustetaan kavereita tulemaan töihin, jos on vaan suinkin mahdollista, niin tulemaan töihin ainakin silloin tällöin, kun on komeat kelit jollain muulla kuin autolla, vaikka autoliike oottekin. Tämä ei pelkästään pidä liikuntaa yllä, vaan tämä pitää parisuhteenkin kunnossa, varsinkin kun tässä on miehiä paljon, siivouksestakin palkitaan. Samaten nyt talvella pihatyöt, yksi tärkeä juttu ja yksi erittäin hyvä liikunnan väline tai liikuntaharrastus. Elä tilaa, jos ainakaan suoraan traktoria ajamaan teidän pihalla lykkää itse, jos suinkin mahdollista. Tulee taas huomaamatta se liikuntasuoritus siinä. Eli liikunnan ei välttämättä aina tarvitse olla järjestettyä, organisoitua, sen ei tarvitse olla hikihatussa tekemistä, vaan rivakka siivouskin riittää. Siinä tulee varsinkin jos olet aloitteleva kuntoilija, niin siinä tulee hyviä selkälihasliikkeitä, kun sä koukit sieltä niin sänkyjen alta kaikkia tavaroita pois ja imuroit ja näin. Samaten se lumityöt erittäin hyvä systeemi. Kuka on venytellyt kesäloman jälkeen jonkun yhden kerran? Joo, hyvä. Yksi tärkeimmistä, mitä me voidaan omalle kropallemme tehdä, niin olisi tämä juttu. Venyttelypuolen homma. Varsinkin teillä, ainakin mitä mä siitä luin ja Marikin sitä kertoi, että tuki- ja liikuntaelinsairaudet oli niin kuin suurin syy, minkä takia täällä ollaan pois töistä. Ja sehän ei pelkästään jää siihen, että te olette sairas, tai niin monesti ajatellaan, että se on vaan sairaspoissaoloja, mutta joku siellä on sitten, niin kuin, kyllä se kolottaa pitkälle sitä ennen kuin niitä sairaspoissaoloja tulee. Eli venyttely, tosi tärkeät hommat pitää itsensä kunnossa. Venyttele, varsinkin jos käyt sen parinkin tunnin lenkin, niin jos 10 minuuttia sen päälle venyttelee, niin huomenna heti helpompi lähteä töihin ja niin muutenkin parempi olla. Tätä pystyy tekemään siinä, kun sä katsot salkkareita tai muita vastaavia laatusarjoja televisiosta, jos semmoisia tulee. Näin. No sitten täällä on tämmöinen kuin sairaspäivä. Näitä ei toivoisi kovin paljon tulevan, mutta me ei kannusteta tietysti ketään liikkumaan sairaana. Jolloin, silloin kun sä esimerkiksi koet, että sä oot niin kipeä, ettei sun kannata lähteä tekemään jotakin, niin vetä se itselle sairaspäivä. Sä voit valita sieltä perukkipuusta, että mitä siellä on, ja tallenna se sinne. Mikä tässä on idea? Niin kun Hymis laskee sulle viikkoliikuntakeskiarvoa, minun viikkoliikuntakeskiarvo on tällä hetkellä 3,6 tuntia viikossa. Tietysti niinä päivinä, jota näitä harmaita päiviä tänne jää, esimerkiksi katsotaan mun viime viikkoa, niin nämä päiväthän laskee sitä mun viikkoliikuntakeskiarvoa. Mutta jos sä merkkaat itsellesi, jos sä oot oikeasti kipeä, sä merkkaat itsellesi sairaspäivän, niin se ei laske, niin kuin se hypätään se päivän määräkeskiarvolaskusta yli sitten. Tämä on tämän sairaspäivän juju tässä. Mutta muuten sä saat tätä Hymistä katsoa tänne. Täällä kerryttää sulle tämmöistä niin kuin virtuaalista harjoituspäiväkirjaa. Sä pystyt katsoa hamaan tappiin asti sitten, että mitä se on tullut tehtyä. Onko ollut hyviä jaksoja, huonoja jaksoja sitten. Mutta sitten niin jos mennään näihin tuloksiin, mitä täältä sitten saa. Toi oli se peruskäyttö tuossa. Eli sä näet täältä sun pitkäaikaisen viikkoliikuntakeskiarvon. Sä pystyt vertaamaan sitä siihen sun omaan porukkaan, eli esimerkiksi siihen Audin porukkaan, mitä teidän koko kööri liikkuu keskiarvolta. Onko sä se, kuka laahaat sitä perässä, vai meneekö tää sun vihreä palkki täällä jossain niin huitelee täällä etupuolella? Koko käyttöauton porukkaan. Eli meillä on semmoinen pieni perheyritys, Tunturikodit nimeltä, joka rakentaa mökkiä tuonne Lappiin, niin me ollaan sillä tässä itse tässä Alairo-yrittäjien porukassa, mutta tähän tulee sitten kaikkien käyttöauton käyttäjien keskimääräiset tuntimäärät. Ja sitten tämä automaattisesti rankkaa teidät järjestykseen. A niin kuin Audi-miehet, B niin kuin Bemari-miehet, H niin kuin huoltomiehet. Eli ketkä sitten liikkuu täällä eniten, niin ne näkyy reaaliaikaisesti aina. Kun joku päivittää sinun tuloksensa, niin se palkki muuttuu sen tuloksen perään. Ja sehän tässä on se idea, että tässä ei ole niin väliä siinä, että 3 hengen porukka voi kilpailla ihan yhtä hyvin 100 hengen porukkaa vastaan, koska se suhteutetaan joka tapauksessa siihen liikunta- tai henkilömäärään. Se on se tää hyvä. Sitten sä näet itse täältä, kun sä menet tänne täällä näitä lajivälilehtiä. Sä pystyt katsomaan, mitä sä oot tehnyt. Mulla näyttäisi olevan suhteellisen yksinkertainen tämä minun elämä tällä hetkellä. Venyttely ton verran, pallopeliä ton verran, juoksua, kävelyä ton verran.
Mutta tämä kertoo myöskin sulle siitä, että jos tämä sun venyttelypalkkisi jää jonnekin muutamaan prosenttiin, niin että lisää sitä pikkuisen. Tai jos sä huomaat, että okei, nyt tässä esimerkiksi juoksit tosi paljon, sä huomaat, että polvi alkaa kränäämään ja pystyt katsomaan sieltä, että okei, hei, mulla juoksu vie näin paljon mun aikaa ja nyt tuli polvi kipeäksi. Mä jätän tätä palkkia pienemmälle, nostan esimerkiksi uintipalkkia tai kuntosalipalkkia, jolloin pystyy niin ennaltaehkäisevästi suuntaamaan sitä omaa liikuntaansa ja urheiluansa sitten eri puolilla. Joukkueesta sä näet, ketä sun siinä omassa tiimissä liikkuu, kuinka paljon ne liikkuu, millä tasolla ne liikkuu. Tässä mä oon esimerkiksi äitille häviämässä raakasti tätä niin kuin meidän joukkueen sisäistä kilpailua tässä näin. Tästä saa itsensä pois, jos et sä halua, että joku näkee sun tuloksia, niin sä saat täältä niin kuin itsesi pois ihan täysin. Silloin sä vaikutat joukkueen tekemisiin tai tulokseen, mutta sua ei näe kukaan mitenkään. Koko organisaatiossa, tuossa yhteenvedossa näkyy top 5 joukkuetta, koko organisaatiossa sitten tulee näkyviin ne ihan kaikki. Onko niitä sitten monta, kun teistä muodostuu, niin se on yli 20 varmastikin. Joka tapauksessa. Sä pystyt laittamaan omaa painohallintataulukkoa. Täällä pari viikon välein kone kysyy sulta automaattisesti, että päivitä oma painosi. Mäpäs laitan tuohon nyt huvin päältä ennen kuin muu lukemaan. Niin tuolta. Niin. Se päivittää sinulle niin sitä sun taulukkoa. Sä pystyt pitkäaikaisesti taas seuraamaan, että onko se lähdössä ylöspäin, onko se menossa alaspäin, vaan mitä se on. Ja samaten viikkoliikunnan määrissä sä pystyt katsomaan, että onko ollut hyviä jaksoja, huonoja jaksoja ja miten se menee. Tossa niin nyt itse asiassa tästä teiltä ajattelin kysyä, mikä asetetaan minimitavoitteeksi tässä kampanjassa. Montako tuntia viikossa haluatte ittenne saavan liikettä aikaiseksi seuraavan 3 kuukauden aikana? Yleensä meillä on ollut 4 tuntia meidän kampanjassa. Kai se vähemmän on. Eikö mä just saada tämmöistä 2,5 tuntia, jos kaikki liikkuu siellä? Esimerkiksi. Mutta eikö nyt sitä keskiarvoa haeta? Joo, kyllä. Esimerkiksi alaeläyrittäjät liikkuu tällä hetkellä keskimäärin 4 tuntia 30 minuuttia viikossa. SEP 4,5 tuntia vähän reilu. Musta huippuja Lapu on suuri. Ne on suuria määriä, mutta se on myöskin, että se on oikeasti innostanut sitä porukkaa liikkeelle. Ja niin tässä nyt täytyy ottaa huomioon se, että tänne niin monesti me ei myönnetä, me ei lasketa liikunnaksi sitä, että mä esimerkiksi tuun pyörällä töihin tai takaisin. Niin kun tämä laskee taas nekin sitten, niin mä ehdottaisin vähintään 4 tuntia, mutta niin sanon. Kyllä mä kannatan taas vähintään. Se on aika tiukka, mutta se on saavutettavissa, se ei ole liian. Se tuntuu aluksi vähän oksettavalta, mutta niin se on saavutettavissa kuitenkin aika hyvästi. Mutta tässä lähtökohtaisesti. Täällä on mitä muita, niin esimerkiksi joukkueviestejä. Sä pystyt lähettämään kaverille niin oman joukkueen jäsenille nähtäväksi. Älä yritä salassa lähettää, koska se joka tapauksessa kertoo sun nimestään, niin näet, että nyt älä haukua aina kovin raakasti sitten kaveria siinä kohteessa. No, mutta esimerkiksi sitten, hei, että on huomenna lähdössä lenkille, onko seuraa mukaan tulossa tai jotain muuta tämmöistä niin vastaavaa. Sitten sä näet täältä vähän statistiikkaa pitempiaikaisesti. Tässä kuussa montako tuntia olet liikkunut, viime kuussa montako tuntia olet liikkunut, 2 kuukautta sitten. Ja niin yksi meidän kiistellyn aihe on tämä kuntoisuusluokat, mitä meillä täällä on. Silloin kun sä rekisteröidyt tänne sisälle, niin sulta kysytään pienimuotoinen 1-5 vastauksella oleva tämmöinen kuntoisuuskartoitus, missä kysytään, että paljonko sä liikut tällä hetkellä, missä fyysisessä kunnossa sä oot, miten sä tunnet jaksava sitten itseänä. Sen jälkeen Hymis alkaa seuraa sun liikuntaa aina kalenterikuukausien jaksoissa ja kategorioi sinut sitten, niin joko se nostaa sitä sinun tasoa, joko se laskee sitä tasoa tai pitää paikallaan. Ja niin tässä esimerkiksi on nämä niin nyt sitten, että jos sä liikut keskimäärin 24 tuntia viikossa, sä oot peruskuntoilijatasolla, yli 4 tunnin määrällä hikiliikkujatasolla, yli 5 tunnin määrällä huippukuntatasolle, tai sitten sä taas tiputaan alas. Ei kuitenkaan sillä tavalla, että jos sä koet olevasi rapakunnossa, että sä pääset kuukaudessa huippukuntoon, vaan se nousee aina 1 pykälän niin kuin kuukaudessa eteenpäin. Myöskin sitä tekee justiin, että älä lähde niin kuin liian kovaa liikkumaan, missä älä tee sitä virhettä, että vetäsee niin sanotusti palkeet lukkoon niin kuin
niin kuin ne Pirkka-Veikka Peteliuksella silloin aikoinaan aina kun se matki sitä, mitä juoksia se matki. Tämmöinen. Onko kysyttävää? Joka päivä ei tarvitse käydä sisällä. Sä pystyt päivittämään niitä taaksepäin, niin kuin sanoin, tänne pystyy vetelemään näitä taaksekin päin. Mutta tietysti ei kannata sitä, että sä kuukauden jätät olematta pois ja sen jälkeen sitten yrität muistella, mitä sä teet, että niin semmoinen hyvä päivittäinen tai viikoittainen tietty ajanjakson on ihan ok. Aikataulutuksesta nyt voisi tietysti sanoa sitä. Joo. Huomiseksi lupasin Marille lähettää tämmöisen infokirjeen, milloin te saatte niin kuin siinä ei ole vielä mitään linkkiä eikä mitään, vaan saatte ihan tietää, että mikä tämä on ja se menee niin kuin kaikille käyttöauton porukalle sitten. Sen jälkeen Mari lähettää kutsukirjeet ekaksi tiimien esimiehille, eli näille, niin kuin mistä tulee aina tämmöinen yhden joukkueen johtaja. Ja sen jälkeen, kun se kutsu on sieltä tullut, se tiimiesimies, onko tässä ketään, niin No Ile olisi se esimies. Joo. Tai mistä esimiestä peliä? Niin just, no niin. Eli Ile esimerkiksi, niin sen jälkeen sinun tehtävänäsi on kirjoittaa tähän sinun niin kuin, tiimin jäsenten sähköpostiosoitteet. Onko se sitten vaikka, että jukka@käyttöauto.fi ja pillipulla erotellaan tai katsotaan, niin me ollaan justiin muuttamassa tätä, mutta mä laitan ohjeisiin joka tapauksessa ihan oikein. Täällä on nyt sitten tämä kutsukirja, mistä mä aluksi puhuin. Eli tämmöinen tulee osoitteesta hymis@huippukunto.fi. Ja se automaattisesti, sen saa muokata ihan miten haluatte, koska se saatte niin kirjoittaa omin sanoin sen. Kun tässä on malli. Se automaattisesti laittaa sen linkin perään, jota klikkaamalla sitten pääsee rekisteröitymään siihen omaan joukkueen oikeaan jäseneksi. Mutta siis lähdetäänkö tuon kirjoittaa niin kaikkien niin tuon meidän päivän niin osoitteet vai vähän niin kuin ketä meillä tässä nyt on? Nimenomaan, niin joka on tavallaan sun alla, että sun täytyy sitten katsoa sitten, että ketkä on Joo, kyllä. Niin. Mutta periaatteessa kaikille. Joo, kaikille. Eli kaikille annetaan mahdollisuus, nimenomaan juuri näin, kaikille annetaan mahdollisuus lähteä, niin lähtee ketä lähtee. Kyllä. Yes. Tuo oli hyvä. Ja tonne saa siis itse nimeät sitten joukkueen, kun sä menet sinne, niin laitat sen, että se on jotenkin tunnistettavissa, mutta ei se nyt tarvitse olla mitenkään niin kuin eksakti, että mikä se joukkue siellä on. Tunteeko tämä kone mitään lepopäiviä, kun niistä puhutaan, että niitä pitäisi pitää? Tuntee. Tämä on hyvä ja erinomainen kysymys. Tämä on siis ennen kaikkea tehty sinun oman hyvinvointisvälineeksi. Ja toinen juttu, tässä on vaan koukuttavana tekijänä se kilpailu. Eli älä lähde sillä asenteella mukaan, että mehän voitetaan tämä muuten ihan varmasti sitten ja ylivoimaisesti. Vaan siis järkipäässä, kyllä. Ja se nimenomaan on sitä, että ole itse tuomari. Mä en esimerkiksi enää laita itselleni siivouksia tonne, koska se pölyjen pyyhkiminen ei välttämättä kohota minun kuntoani. Mutta sitten taas aloittelijalla tai tämmöisellä niin kuin jollakin, niin saattaa ihan hyvin olla hyvää liikuntaa. Että siellä tulee hartiajumppaa niin kuin tosi hyvin, kun ottaa kaikki nuo ovien päällyset sun muut sieltä. Koska niin kuin, että jos mullakin siivous on liikuntaa, niin ei mulla lepopäivä ollenkaan. Niin aivan kyllä. Joko päivä fyysistä. Mutta että se, niin kuin, ja sitten taas esimerkiksi kun me ollaan tätä tehty jo silloin, kun mä ollut liikunnanopettaja, niin mä otin itseltäni päivittäisen työn pois. Eli tämä on niin nimenomaan tarkoitus lisätä sinun sitä vapaaehtoista liikuntaa sitä määrää. Eli jos sä teet jotakin, esimerkiksi huoltomiehillä saattaa olla jotakin, että se koetaan, toiset kokisivat sen jo valmiiksi liikunnaksi, niin jotakin vastapainoa sitten sille työlle, että jos se on vaikka ruumiillisesti erittäin junnaavaa, tämmöistä niin jumia aiheuttavaa, niin sitten nimenomaan, että se sinun päämääräsi on saada näitä tänne tai jotakin täältä näitä lihaskuntoa sitten sinne niin tukemaan sitä päivittäistä työtä. Mutta että ensisijaisesti ole itse tuomari. Koska mulla onkin sanottu, että pitää lepopäiviä. Kyllä. Joskus olin ikisempikin liikkoja kuin mitä nyt on, mutta se työ on kuitenkin keittiöllä aika fyysistä. Aivan. Jos pyöräilen työmatkatkin vielä aina, mutta kyllä. Sanottu, että ei saa joka päivä. Joo, ei. Se on ihan totta. Siitä voisiko sanoa, että maaliskuussa loppuu se ensimmäinen jakso. Joo. Eli teidän koko lisenssi kestää kesäkuun loppuun asti. Ja Hymis automaattisesti pätkäsee, niin kuin mä puhuin, että alkaa tammikuussa ja kestää maaliskuun loppuun asti. Hymis automaattisesti pätkäsee tulokset
tulokset tallentaa ne ja nollaa 3 kuukauden välein. Jolloin se ensimmäinen kampanja kestää sen 3 kuukautta, mikä se on. Ja niin sitten te saatte miettiä keskenään, että haluatteko te vetää siihen jälkeen uuden kampanjan, jonkun tämmöinen kesäkuntokampanjan, tai sitten jätetäänkö se niin henkilökohtaisen harjoituspäiväkirjan käyttöön sitten se niin loppuaika. Mutta sen saatte sitten niiden fiilisten pohjalta, mitä teillä tästä herää, niin nyt